Oikein mukavaa keskiviikkoa, pikku lauantaita kaikille rakkaille kanavani katselijoille. Minäpäs ajattelin, kuulkaas, testailla tällaista Grandiosa Extra. Nyhtö, possu, tomaatti, punaisipuli, BBQ, kastike. Siinähän se on. Otin valmiiksi testipalan. Pikkuhän kuuma. No se olisikin yllättävää, jos tämä ei olisi kuuma. 225 asteesta uunista äsken otin. Melko lämpöistä. Nyhtö possua. Aivan saakelin kuuma. Ehkä pienoinen nyhtöpossumainen maku. Sanoisinko, että tälleen ilman mitään erityisiä höysteitä Grandiosa Extra Pizzalle tyryskäytetään 4/5. Täytettä on ihan kohtalaisesti, niin kuin tuossa lukeekin, että enemmän täytettä, enemmän makua. Täytettä on ihan silleen mukavasti. Ja maku on hyvä. Ei mikään ihan spesiaali kumminkaan, mutta hyvä. 4/5 Grandiosa Extra Pizzalle. Ja toivottelen kaikille hyvää ja rauhallista joulua jo nytten. Mulla on kylmäsavu lohien ja juustojen ja muidenkin systeemeiden valmistelua, jotenka video tuskin tulee ennen joulua enää. Katsotaan sitten joulun jälkeen tai viimeistään uutena vuotena tai ennen uutta vuotta. No jotain semmoista kumminkin. Ja mä oon tässä nyt viime aikoina, tiedättekö, katsellut muiden videoita. Mä oon itse tehnyt näitä niin pitkään ja niin paljon. Mukava on katsella ihan, siis silleen niin kuin muidenkin videoita ihan enemmältikin. Muun muassa Tuomas Kela. Käykääpä ottamassa Tuomas Kela kanava haltuun, jos ette vielä ole. Tuomas Kela on tuolla Thaimaassa Isaan, eli siellä maaseudulla. Hänen live-lähetyksiään on tullut katsottua aika paljon. Soitin eilen illalla Tuomas Kelalle sinne Taikkulaan ja vähän aikaa rupateltiin. Tupe oli kyllä aika, sanoisinko, tuubassa, mutta ei se haittaa. Joo, mutta tämmönen testipätkä tähän keskiviikkoon, pikku lauantaihin. Hyvää ja rauhallista joulua kaikille. Olkaapa kiltisti, toivottavasti olette olleetkin. Pukki tuo lahjoja näin ikkäästi. Kiitoksia. Palataan joulun jälkeen. Morjente.